Vegematic edusti elektronisena putkitietokoneen tietokoneiden ensimmäistä sukupolvea, toista sukupolvea edustivat transistorikoneet ja kolmas sukupolvi käytti mikropiirejä. Vegematic 1000 tietokoneita valmisti ruotsalainen ABN-yhtiö. Niitä valmistettiin 12 kappaletta, joista puolet lahjoitettiin yliopistoille. Koneiden valmistus loppui ABN:n mentyä konkurssiin liikemies Axel Wenner-Grenin kuoleman jälkeen vuonna 1961. Laitteistoon kuuluivat seuraavat osat: voimayksikkö, loginen yksikkö, muistiyksikkö, joka oli magneettirumpu, ohjauspöytä, tulostinyksikkö sekä reikänauhan luku- ja lävistysyksikkö. Vegematic 1000 oli noin 10 000 diodia ja 500 elektroniputkea, tehon tarve oli 15 kilowattia. Kone oli putkitietokone ja käyttökuntoon saaminen vei aikaa. Putkien piti antaa lämmitä riittävästi ja myös virtalähteen jännitteet piti säätää oikeisiin arvoihin ennen aloittamista. Keskusmuistina toimi rumpumuisti, jonka kapasiteetti oli 8 kilotavua. Rummun pyörimisnopeus oli 3600 kierrosta minuutissa. Ohjelmoinnissa käytettiin konekieltä. Vegematic-koneita oli Suomessa käytössä Turun ja Helsingin yliopistoilla. Koneiden lahjoittaja oli ruotsalainen suurliikemies Axel Wenner-Grenin säätiö. Ensimmäinen Vegematic saapui Turkuun 9.11.1960 ja se merkitsi suomalaisessa yliopistomaailmassa isoa muutosta, sillä se tuli korvaamaan perinteistä käsinlaskentaa. Kone sijoitettiin Turun yliopiston akateemiseen polkupyöräsuojaan. Vegematic-konetta käytettiin yliopiston tutkimuksissa, opetuksessa, erilaisissa opintoihin ja opinnäytetöihin liittyvissä laskuissa. Koneaikaa myös vuokrattiin yliopistojen ulkopuolisille Turun alueen yrityksille ja kaupungille. Koneella tehtiin laskentatehtäviä muun muassa laivateollisuudessa ja liikennelaskelmien tilastoinnissa. Kone kuitenkin soveltui paremmin tutkimukselliseen ja opetukselliseen toimiin kuin kaupalliseen laskutoimintaan koneen rajallisen kapasiteetin vuoksi. Laitteiden suurin ongelma oli niiden suuri lämmöntuotanto, mikä elektroniputkien ja diodien viottumista. Vasta myöhemmin huomattiin, että pientä ikkunatonta konehuonetta oli tuuletettava tehokkaammin. Lisäksi koneiston epävarma toiminta, pitkät huoltokatkot ja käyttövirheet sekä reikänauheen virheellinen säilytys tuottivat ongelmia. Turun Vegematic 1000 laskentakeskus toimi kevääseen 1965 asti. Suomen tietokonemuseon kone on ollut Helsingin yliopiston käytössä 1961–1964. Se oli yliopiston toinen tietokone, ensimmäinen oli Esko.